Tervehdys. Viimeistään nyt jokaisen on se myönnettävä. Rinteen Marinin hallituksen politiikalle ei anna tukeaan yksikään riippumaton vastuullinen asiantuntijataho. Tällä viikolla talouspolitiikan arviointineuvosto lyttäsi hallituksen talouspolitiikan murskakritiikillä, ja tämä ilmaisu on hallituspuolen vasemmistoliiton päänen kannattajan kansanuutisten käyttämä ilmaisu. No, eihän tässä ole mitään uutta. BNTVssä ja kokoomuksessa laajemminkin on jo pitkään todettu, että hallitus on hyvä siinä, mikä on poliitikoille helpointa, eli jakaa veromakseen rahaa erilaisiin hyviin tarkoituksiin. Mutta tämä rahoituspuoli, se on aivan surkea. Hallitus ei ole kyennyt päätöksiin työllisyyden edistämiseksi, ja kun näin jatketaan, niin on aivan selvää, että tämä ei ole taloudellisesti kestävää tämä politiikka ja pitkällä aikavälillä aiheuttaa Suomelle erittäin suuria talouden haasteita. Nyt Iltalehti tiesi kertoa, että hallituksessa kaavaillaan lapsilisien korottamista. Minä vastustan. Jos hallituksella on ylimääräistä rahaa käyttävissä, mitä kyllä suuresti epäilen, ja jos halutaan tukea lapsiperheitä, kuten pitää, niin paljon tärkeämpää olisi suunnata varat lapsiperheiden kotiapuun, suunnata varat koulujen ja terveydenhuollon lasten ja nuorten mielenterveyspalvelujen helpottamiseen. Näissä palveluissa on saatavuuden osalta suuria ongelmia ja tuonne apua tarvitseville ne rahat pitää kohdistaa eikä jakaa niitä kaikille lapsilisien korottamisen kautta, vaikka poliittisesti se voisi tietysti olla tarkoituksenmukaisempaa. Sitten aivan toinen aihe. Tällä viikolla on muisteltu Auschwitzin keskitysleirin vapauttamista 75 vuotta sitten. Aivan erinomaisen arvostettava asia, että tasavallan presidentti Sauli Niinistö on osallistunut muistotilaisuuksiin sekä Israelissa että itse tapahtumapaikalla Puolassa. Kaiken tapahtuneen valossa on aivan käsittämätöntä, että uusi natsismi erilainen antisemitismi, äärioikeistolainen, äärivasemmistolainen, islamistinen, nostaa jälleen päätään Euroopassa. Jopa Suomessa meillä on uusnatseja, jotka töhrivät synagogia ja tekevät muuta ilkivaltaa. Olen itse ihmetellyt, mitä näiden natsien päässä mahtaa liikkua. Ja olen kyllä päätynyt siihen käsitykseen, että heidän päässään ei liiku yhtikäs mikään. Israelin politiikan ankarakin arvostelu ja vastustaminen ei ole tietystikään antisemitismiä, mutta nämä vasemmistolaiset piirit, jotka vastustavat antisemitismiä, voisivat mennä peilin eteen ja kysellä joskus itseltään, että miksi he ovat niin ankarasti juuri Israelin kimpussa, tarkoitan Euroopassa, Suomessa, maailmassa, kun maailmassa on lukemattomia maita, joissa tapahtuvat ihmisoikeuksien rikkomukset, tapahtuvat kansalaisten sortamiset, tapahtuvat kaiken maailman vääryydet ovat moninkertaisia niihin nähden, mitä Israelissa tehdään, joka kuitenkin on lähi ainoa demokraattinen oikeusvaltio. Ei ole naapurustossa, ei ole kauempanakaan toista samanlaista. Ai niin. Sitten vielä yksi niin epäilyinen kommentti, että mua itseänikin hävettää, mutta edelliseen liittyen. Anna Kontula, olet kertonut olevasi eduskunnan viimeinen kommunisti. Sun on hyvä osoittaa Israelissa mieltä, kun se on demokraattinen oikeusvaltio, ei sulle käynyt kuinkaan. Mutta hei, mene sinne kommunistisiin maihin osoittamaan mieltä, esimerkiksi pohjois korea ja Kiinaa. Pohjois-Koreassa koko väki näkee nälkä, eikö sulla ole siitä mitään sanottavaa? Kiinas uikuureita vainotaan, eikö sulla ole siitä mitään sanottavaa? Mene sinne osoittamaan mieltä.